Moi! Moi! Tänään on 12. helmikuuta 2026 ja tänään mä aloitan tubettamisen. Katsotaan oikeesti aloitaks mä. Mut ainakin tästä tulee mun ensimmäinen tubevideo. Mähän on miettinyt tätä tosi pitkään. Joskus monta vuotta sitten pari tyyppiä heitti, että hei Juttu, sun pitäisi tehdä video, että sun pitäisi tubettaa. Ja mä olin että no joo, että miksei, että vois olla ihan, tai että vois sopia mulle. Mutta toistaiseksi mä en ole vielä ikinä sitä aloittanut tai videoita saanut tehtyä. Ehkä mä oon jotenkin miettinyt, että mistä mä oikein tekisin videoita, mitä mä oikein kuvaisin, millä mä kuvaisin. Mutta ehkä sitä täytyy nyt vaan jostain aloittaa ja tää on se päivä, kun mä aloitan. Tää tulee olemaan tämmönen sekalaista elämää video, ainakin nyt tää eka. Ja ei kai muuta. Lähdetään kattelemaan. Huomenta. Kello on 7. Mä oon menossa treeneihin, beach-treeneihin. Ekaa kertaa tämmösen toisen ryhmän kanssa. Katsotaan miten menee. Vähän jänskattaa. Mutta joo, hauskaa. Vähän myöhäisempi aamu, niin mä ajattelin kertoa teille, että mitä mä teen täällä Bernissä samalla kun syön myöhäistä aamupalaa. Joo, mä aloitin siis about vuosi sitten uudestaan opiskelemaan. Mä haluaisin löytää jotain urheiluun liittyvää töiden puolesta, niin aloitin Jyväskylässä semmoisen maisterin liittyen urheilujohtamiseen. Mä oon sitä kautta nyt vaihdossa täällä Sveitsissä. Eli mä teen mun tutkinnon vikat kurssit täällä, kirjoitan gradua, oon Harkassa kautta töissä, pelaan beachia ja haen töitä. Eli on sillai riittävästi tekemistä ja jos mä nyt saan kaiken tehtyä, niin mä valmistun tästä uudesta tutkinnosta kesällä. Eli sit mä oisin tehnyt tän maisteritutkinnon 1,5 vuoteen, mikä on aika nopeeta. Hyvä minä. On sillä erilaista olla tällainen vähän vanhempana vaihdossa, että mulle oli kyllä selkeää, että mä en halua lähteä tänne vaihtoon tekemään vaan kursseja. Niin sen takia on jotenkin kiva, että löytyi sitten toi harkkapaikka. Sitten on tietty kiva, että on löytynyt hyvä beachiporukka, tai nyt 2 porukkaa se, missä mä eilen olin, niin pisti just viestiä, että on kans tervetullut sinne aina kun niillä on vaan tilaa. Niin joo, siinä ehkä semmoset peruspäivittelyt, että mikä on elämän tilanne tällä hetkellä. Mä lörpöttelen tänne taas sitten, kun tulee jotain muuta mieleen, mutta mulla on tänään tai kohta parin tunnin päästä yksi palaveri, niin siihen pitää vähän valmistautua vielä. Niin mä lähden nyt valmistautumaan siihen.